Tajuit sä, että me saattaa olla ihan koko maailman ensimmäisiä, jotka kokee sen. Alahan tilittää, miten toimii maailman ensimmäinen eroasunto. Onks meidän luomus yhtä nerokas käytännössä kuin paperilla? Mä oon Laura tuosta tokasta kerroksesta, hei vaan. Jättejä vai jätetty? Sofia, kato, nyt se liikkuu! Kato. Reija on joka toisen viikon omassa yksiössä. Missä? Sepä taisikin tässä yllätyksessä mennä tuon Reijan seinä kiinni, mutta lapsilla on omat huoneet tossa. Mitkä helvetin festarit täällä on taas käynnissä? Ei mitään hätää nyt. Mitä vittu? Saatana vittu. Sun kenttä on muuten todella voimakas. Onko sulla erektio-ongelmia? Marko! Mikä Marko? Ei oo mitään Marko! Onks nyt huono hetki? Ei ollenkaan, ihan vaan täs parittelen. Sukkia. Sä oot maailman paskin sängyssä ja kaikista tyhminen! Olisikohan tätä vähän helpompi selvitellä, jos te puhuisitte keskenänne? Ei. Avioero on semmonen sotatila. Siinä pitää pitää rintamatila.